Niin, moi vaan moi ja tervetuloa uuden videon pariin. Tänään me pelataan OP Skywarsia Pärinäcraftissa. Ja mennäänpä peliin. Okei. Eiku hetkinen oo. Onkohan tää OP vai mikä tää on? Vai OP tää on? No niin. Joku varmaan tulee tuolta ihan heti ja rektaa mut. Noin. Hehe. Se vähän niinku selvisi tuurilla. Mutta meikäläinen menee nyt riskillä tänne. Eikä. Saks tot. Arkkua auki. No ei tietenkään saa. Tää on älyttömän hidasta tää kalterien hakkaaminen. Nyt joku tulee kohti rektaa, mut sitten. Joo. Eiköhän me näillä pärjätä. Mitä? Ah. Toi meni kyllä nyt huonosti. No, mennäänpä seuraavaan matsiin. Juu, 5-5-5. Okei. Mä oon siis ihan surkee PvP-ettämisessä.
nuolia. Ei oo nuolia tuollakaan. Ai Juju on täällä meidän matsissa. GG Juju. Oho. Se koetti ampuu mua. Syödään yksi kultaomena tosta. Koettaaks toi tuolla tiimata tai jotain? Ei. Koetan povaa noita. Oh no, oh no, oh no! Mä kuolen. Äkkiä kultaomena. Mitä? Kuinka monta täältä on vasta kuollut? Ei vittu. No mä ilmeisesti tapoin kummiskin kaksi tyyppiä tässä matsissa ja montakaan mä siitä siinä edellisessä. No en tiedä, mennään spawnille. Joo, kiitos kaikille, että katsoitte videon. Tällainen OP Skywars tällä kertaa. Ja katsotaan sitten, mitä ensi kerralla tehdään. Jorma Petteri. Jep. Onkohan? No. En tiedä, mutta päätellään tämä jakso tähän. Kiitos, että katsoitte. Se olisi mun puolesta. Moikka moi!